Ratkaistaan tehtävä M13 eli letkarekat viivan seurannolla. Käytetään verrannollista viivan seurantaa. Se tarkoittaa sitä, että mitä tummemmalla alueella tai vaaleammalla alueella robotti joutuu, niin sitä enemmän se kääntyy. Harmaalla, eli tuossa viivan rajalla, se kulkeekin suoraan. Ja lopuksi peruutetaan kotio. Helppo homma. Ensiksi ajetaan vähän matkaa eteenpäin, että löydetään viiva. Että valoanturin lukemat muuttuu tai valoisuusanturin lukemat muuttuu. Samalla huomataan, että C-moottori ei näytä toimivan tässä. Takaisin kytkentää ei tule, mutta ehkä pärjätään ilman. Se voidaan korjata ottamalla johto pois ja pistämällä takaisin. Pistetään matikkalohko. Matikkalohkon ulostulo on meidän kääntökulma. Ajetaan kohtuun hitaasti. Mitä hitaampaa ajetaan, niin sitä parempi on. Ja käännetään, tarkistetaan koko aika. Pistetään tämä homma silmukkaan. Matikkalohkon sisäänmenoksi pistetään valoisuusanturin lukemaan. Näytti olevan kolmosanturi. Mitataan heijastuneen valon intensiteettiä. Pistetään se matikkalohkon A-porttiin. Ja matikkalohkossa verrataan nyt sisäänmenoni keskiarvoon, eli harmaaseen. Otetaan ne luvut tuolta alta. Lasketaan keskiarvo tietokoneen avulla. Mitäs me sitä käsin tehtäis? Musta plus valkoinen jaetaan kahdella. Tästä keskiarvosta vähennetään nykyinen arvo, toi A. Ja se kerrotaan kääntökertoimella, mikä on B. Olkoon se vaikka ykkönen. Mitä isompi luku, niin sitä äkäisemmin se kääntyy. Sen pitäisi toimia nyt. Ei toiminutkaan. Meni väärään suuntaan. Noni. Siitä lähti. Käänty. Ja rekka paikallensa. Puuttuu enää peruutus. Me tarvitaan pysäytysehto ja peruutus. Resetoidaan toi B-moottori. Ja lopetetaan sitten, kun ollaan päässyt tarpeeksi pitkälle. B-moottori. Ja koska se pyörii niin takaperin, niin täytyy laittaa pienempi merkki sinne. Ja pistetään siihen vaikka joku sopiva luku. Kokeillaan. Sinne meni. Ja pysähtyi. Hyvältä näyttää. Otetaan vielä päästä takaisin kotipesään. No se on helppoa. Ajetaan suoraan tuosta vaan taakse. Riittävän pitkälle ja saa ajaa täysiä. Kokeillaan vielä, että se toimii, mutta teepä itse parempi tai vaikka yhdistä se vaikka johonkin toiseen tehtävään.